Moissuu! Me ollaan Sauna Siskot. ja tänään me tehdään teille Get Ready With Me. Menossa saunaan. Ekana meillä on näyttää meidän ihanat pyyhkeet Kuivuu tosi nopeasti. ja mätsää. Ja ennen me käytettiin tämmösiä kertakäyttöisiä laudeliinoja. Käyttäkää. Mut sitten me tajuttiin, että nää ei ole kauhean ekologisia, niin me vaihdettiin kankaisiin. Me löydettiin nää meidän viime saunaryöminnältä. Tunnistatteko mistä? Ja sitten me haluttiin esitellä teille, kun me saatiin tuotelahjana tämmönen ihana saunasuola. Ja nyt me haistetaan sitä. Joo. Tosi fresh. On. 1, 2, 3. Kiitos turvaöljy! Siinä kaikki tällä kertaa. Moissuu! Hot dog! Hot dog! Hot dog, hot dog! Ai siis mikä tekee saunomisesta vaarallista? Tässä on uusin tutkimusten perusteella top 3 asiaa, jotka tekee saunomisesta vaarallista. 1. Liiallinen lämpö, joka johtaa kehon hypertermiaan. 2. Saunakivet, jotka vapauttaa vaarallisia mineraaleja ja kaasuja. Ja 3. Negatiiviset ionit, jotka aiheuttaa kovan janon saunoessa. Se tässä tällä kertaa. Tykkää ja jaa.